jokainen meistä voi vaikuttaa olemalla hyvä tiimikaveri ja kunnioittava vastustaja. Internet on nykypäivänä iso osa yhä useamman ihmisen päivittäistä sosiaalista kanssakäymistä. Olisikin tärkeää muistaa, että jos ei ota mukaan botteja, niin ihan jokaisen käyttäjän takana on aina ihan oikea ihminen. Jotta saataisiin muutosta aikaiseksi, on jokaisella vastuu puuttua syrjintään. Emmehän me hyväksy syrjintää tai häirintää missään muuallakaan, joten miksi pelikulttuuri olisi yhtään eri asia? Se on niinku vaan inhottavaa, että mä haluaisin niinku just sen pois, että niinku uskaltaisi olla omia itseänsä. Hiljaisten hyväksyjien keskuudessa toksiset asenteet saattavat jäädä henkiin, sillä niihin ei aina uskalleta puuttua. Ja vaikka se kommentointi tapahtuu anonyymisti, niin siellä on aina joku, joka sen kommentin kirjoittaa. Ja ihan kaikkien ihmisten pitäisi ottaa vastuu omista sanomisistaan. Tässä on meillä sisällöntuottajilla paikka miettiä, millaisia asioita hyväksymme omissa yhteisöissämme, ja mekin saatamme olla niitä ratkaisevia, hiljaisia hyväksyjiä. Yhdessä voimme vaikuttaa siihen, että niin e-urheilu kuin muukin pelimaailma olisi kaikille avoin, syrjimätön ympäristö, johon jokainen olisi tervetullut juuri omana itsenään. Yhdessä vastuun kantaminen madaltaa kynnystä puuttua ongelmiin, sillä kukaan ei tunne olemansa yksin. Me ammattihyvistä Lappeella kannatamme syrjimätöntä pelaamista. Jokaisella on oltava mahdollisuus pelata ja osallistua e-urheiluun ilman pelkoa syrjinnästä tai vastaavasta. Pidetään yhdessä huolta, ettei kenenkään tarvitse pelätä ja että jokainen voi pelata ihan omana itsenä. Tämän asian puolesta me ollaan kaikki samassa tiimissä.